Tervehdys, minä olen Jone Nikula ja sinä katsot Kaos Cineä ja nyt minä esittelen teille T-paitojani. T-paidat on tietysti niin kuin keskeinen ansaintalogiikka-elementti rock-teollisuudessa, mutta tietysti myös niin kuin mahtavaa viestintää ja mä oon tietysti ensimmäisen keikkapaitani ostanut vuonna 1984 Helsingin jäähallista Iron Maidenin World Slavery Tour -keikalta, joka oli eka jäähallikeikka, jolle mä ennätin messiin. Ja se oli tietysti niinku ajan tapaan juuri sellainen heavy-paita kuin 80-luvulla niiden piti olla. Ja se koko pointtihan oli just nimenomaan se, että kun meni keikalle, niin sit sieltä sain ne ostettua. Ja nykyisellä, kun tilanne on se, että T-paitoja on niin kuin internet pullollaan, niin mä kyllä edelleen pyrin siihen, että mä ostan sen T-paidan keikalta, jos bändi on tulossa mestoille. Ja niin ainoa, ainoa filtteri on se, että se paidan pitää olla niin kuin staili ja bändi pitää olla hyvä. Ja mä otin nyt vähän niin kuin sit tässä messiin paitoja, joissa musta niin kuin oikeastaan se yhdistävä tekijä on niin kuin graafinen johdonmukaisuus. Et mulla on tässä Michael Monroe T-paita, joka mä oon niin kuin diggaillut sitä. Michaelillahan on ollut kaiken näköistä tuollaista niin kuin erityyppistä niin kuin T-paita-stailia, mutta ne niin kuin nyt nimenomaan ne kumartaa niin kuin tolle traditiolle, eli että sulla on sellaista niin kuin intertekstuaalista viittausta siellä niin kuin paidasta seuraavaan ja käytännössä niin kuin ilman bändin nimeäkin jo melkein pystyy tunnistamaan, että mitä yhtyettä tässä mainostetaan. Sitten samalla tavalla kuin jokaisella herrasmiehellä pitää olla kaapissa niin kuin yksi hyvä arkipuku ja yksi hyvä tummapuku, niin jokaisella tietysti pitää olla Motorhead England T-paita päällä, koska se nyt vaan on niin, että jos sä ymmärrät tyylin päälle, ymmärrät tradition päälle, ja ymmärrät, mikä niin kuin on aina vitun hyvän näköistä, niin se on Motorhead T-paita. Se on vähän niin kuin käteinen raha, mustat kuteet ja GT yhdessä paketissa. Sitten mulla on Atomirotta paita. Jos puhutaan niin kuin johdonmukaisesta ja stylista linjasta, niin Atomirotta on alusta saakka ollut niin kuin aivan äärettömän stylisti. Niin kuin visuaalinen ilme. Että niinku, toisaalta niinku minimalistinen, mutta toisaalta sitten just hyvinkin lavealle varjoiva. Ja se on musta aivan helvetin staili. Et vaikka tietysti itsekin on niinku kasvanut niissä niinku lohikäärmeitä ja ties mitä barbarikuningattaria heavy-paidoissa, niin mä oon niinku nimenomaan ruvennut yhä enemmän arvostaa tuollaista niinku simppelimpää paitaa. Et se on sellainen logo, että sitten ei tarvitse jäädä niinku kurkistelemaan, että mikä piru se on. Ja sitten tietysti ikiaikainen suosikkini Amorphis, joka tää on vielä väärin päin. Niin Amorphis on musta niinku bändi, joka siis on ehkä niinku merkkaridesigniltaan niinku styleimpia niinku kautta aikain. Tää on nyt siis niinku jäbien vuoden 17 Pohjois-Amerikan rundin paita. Mä tän sain Esalta. Mutta tässä on niinku tää niinku art deco henki ja niinku, että tää on äärettömän niinku detaljoitu setti ja samalla tää myös niinku saman tien kertoo, että mistä bändistä on kysymys. Että mulla on myös tuo Halo -paita myös, joka meillä täällä on kameran takana nähtävissä, ja mä olin se päällä kävelemässä Kiovassa tuossa toissa kesänä. Oltiin siellä toimitettu tarvikkeita ja oltiin sitten muutama päivä siellä, kun meillä on varankeruusysteemi. Ja sitten Ukraina, vaikka se on tuossa kuinka sodassa, niin ne kansalaiset osaa käyttäytyä. Että siellä ei esimerkiksi niin kukaan kävele punaisiin päin. Mutta mä sitten niin kyllästyisin venaamaan niin valojen vaihtumista ja juoksi punaisiin päin kadun yli. Ja sitten kurvas sitten ohi joku heppu autolla, niin kuin avoautolla, sellainen jätkä, jolla on niin kuin todella niin kuin fiinit kuteet päällä, ja se auto oli helvetin hieno, ja se oli kaksi sellaista niin kuin melkein nuken näköisesti pulerattua pikkulasta siellä sen takapenkillä, että ne oli vauraampi perhe sunnuntaina johonkin menossa. Ja se tyyppi tööttää
Ja mä olin sillä että tööttää mulle siksi, että mä oon juossut punaisiin päin. Niin se kaveri niinku osoittaa mua sormella huutaa, that's the greatest band! Ja mä olin sillä niinku, että juuri tämän takia niinku sulla pitää olla bändipaitoja päällä. Jengi tajuu, että sä oot hyvien puolella. Ja sit tässä on viimeisin hankinta. Mä olin katsoa Mokomaa tosta, meillä oli Radio Rocki eturivi keikka. Ja Mokomalla on kans makea, kun niillä on niinku johdonmukaisesti hyvin erilaista niinku merkkaria niinku levystä seuraavaa. Et nyt niillä on vähän tuollaista niinku brutaalimpaa mustavalkoista perhanasti. Ja sellainen niinku jotenkin hyvinkin rehdisti niinku tollainen niinku metallimeininki. Mutta tästä mä tinkäsin erityisesti just sen takia, että tässä on niinku se, mitä mä oikeasti niinku bändipaidolla eniten haluan. Siinä on se logo ja sillä mennään. Tässä ei ole niinku mitään ylimääräistä. Ja mä oon niinku innostunut näistä T-paidoista, jos mahdollisimman vähän ylimääräistä nyt viime aikoina kuin kovasti enemmän. Vaikka myönnän samalla, että sitten tämä lähiobotox-tyyppinen ratkaisu, jos mennään taas niinku loistavasti läpällä, niin on äärettömän niinku miellyttävää. Mutta mulle se tärkeintä on se, että se bändi on hyvä. Ja sitten seuraavaksi tärkeintä on, että se on style, se T-paita. Mutta mutta sitten samaan aikaan, niin tosiaan musta niinku nykyaikana, kun bändit ei saa levymyynneistä juuri mitään ja striimauksista tulevat korvaukset on mitättömiä, niin mä koitan aina, että jos niinku on keikalla ja siellä on hyvännäköisiä paitoja, niin ostaa sitten sellaisen kuleksimasta, koska niinku se on kuitenkin fyrkkaa niinku sen sun diggaama bändin kassaan ja tällä tavoin niinku tuetaan suomalaisen kulttuurin maailmanvalloitusagendaa. Mä luulen, että mulla on inhimillisesti ajatellen aivan liikaa noita T-paitoja, mutta mä oon myös ihan kylmärahoisesti tehnyt siis sillä lailla, että sit mä niinku liikutan tuonne niinku divariin sellaisia paitoja, mitä mä en enää käytä. Ja täytyy myös todeta, että jokunen paita on myös löytynyt yllättäen sitten vaimoni kaapista, kun se on ollut niin hieno, että saaks hän lainata. Ja mä oon niinku todennut, että mä voisin kuvitella, että niinku bändi, jonka paita minulla on, niin arvostaa sitä, että se on niin kuin kauniin naisen pikemminkin kuin keski-ikäisen sianpuolikkaan päällä, että niin kuin menköön. Mutta joo, siis kyllä mulla on ihan helvetisti liikaa T-paitoja vieläkin. Ja mä pelkään pahoin, että tämä tilanne ei tule oikaisemaan itseään. Mä ostan yleensä bändipaidat keikolta. Että keikolla ja festareilla, kun siellä sitten niin kuin roikkuu matskua myytävänä, niin sieltä mä sen hankin. Toki tietysti mä saan sitten niin kuin lahjuspaitoja kans niinku sitten aina toisinaan kavereilta ja näin päin pois, mutta kyllä mä sanoisin tämänhetkisestä kaapillisesta, niin suurimman osan on tainnut kuitenkin jo itse hankkia. Viimeisin oli just tää Mokoma, jonka mä ostin, että mä ostin nyt siis ton Mokoman, sit mä ostin kesällä, minkähän mä hankin. Et siihenkin nähden just, että kun eihän noin T-paidat ota tuosta kahdesti kuluakseen puhki, niin mä olen kyllä ihan liikaa paitoja tänäkin vuonna ostanut.